Ja vittu, ei tylsä. Joo, ei hyi helvetti. Häh? Mitä vittua oikeesti? Ei. Oho. Vittu nyt oli. No voi vittu, siellähän oli eikö hetkonen? Häh? Mitä vittua? Siis... Mitä vittua? Joo, itse asiassa joo. Jos mulla on rahaa, niin mä teen ihan oman tekemän. No niin, katsotaan nyt. Jos mä ottaisin otetaankaan nää pois aika. Tästä, nää helvetti. Otetaan tää vielä tästä. Saatana tästä. Siis meni vähän ylä. No ei sieltä vähän. Koitin jos se mennään, niin. No niin, käynnistyä. No niin, toivottavasti. No niin, laitetaan. Noi. Anteeksi. No voi vittu, mitä tämä nyt on? Mitä vittu? Tää vaan vittu ampuu saa. No, mitäskö? Noniin, hei. Nyt ylös, alas sieltä, nyt. Jotain vittu alas sieltä, saatana. No, mitä helvettä? Mä olin just lukemassa tätä hienoa pornoa ja sitten äijä tulee vaan pilaan. No niin, mitäs taas sulla on nyt? Eikä sulla taas hetkonen, vai mitä sä puuhaan? Pelaan. Tämmöstä omaa tekemää. Niin mitä siitä? Niin tää yksi juttu, että tää vaan ampuu vaan. Ei jumalauta. Aina kun minä teet tästä paremman tekemään. Siis sä keksit tollasia. No niin. Ei muuta kuin... No niin. Hei, tuottaisi katsoa mitä mä oon veritellyt. No mitä? Mä oon veritellyt tämmöstä omat tekemää. Ok. Aikana. Tää päälle, sit tosta päälle. Sitten paistaa lampu kiinni, joo. Sitten kato. Tästä lähtee... Tää on vähän niinku tämmönen... Onks tää se servuri tai joku? No vähän semmonen. Tai no, en mä nyt tiiä, tai no... Eiku hetkonen. Eiku tiedätkö, tämähän on se melkein sama juttu kuin viimaskin. Niin, mutta okei. Mutta eihän tästä tuu mitään. No ei. Oota. Joo, mulla on parempi idea. No mikä? Tuu tänne. No. Hei, tää on aivan loistava idea. Kyllä, jos pelistä ei tuu mitään, niin mennään vaikka oikeaiseen sotaan. Kyllä, maailmansota lähtee. Lähdetään seikkaille. Lähdetään vaan. Kuole, paska, kuole. No, minä tulen... Kuole.